Kun olet löytänyt haluamasi tontin, voit hakea tonttia ensiksi valitsemalla haluamasi tontti ja tämän jälkeen klikkaamalla Hae tonttia. Jos haet vain yhtä tonttia, klikkaa ylempää painiketta. Jos taas olet hakemassa useampaa tonttia kerralla, klikkaa alempaa painiketta ja lisää halutut tontit listalle. Kun lista on valmis, klikkaa Tee tonttihakemus painiketta. Varmista vielä, että haet haluamiasi tontteja ja klikkaa Jatka hakemuksen täyttöön. Tontin hakua varten tarvitset karttatiekäyttäjätunnukset. Voit luoda uuden tunnuksen klikkaamalla Luo uusi käyttäjätunnus. Kirjauduttuasi sisään pääset tonttihakemuksen täyttöön. Ensiksi aseta tontit tärkeysjärjestyksessä niin, että yksi on tärkein, kaksi on toiseksi tärkein ja niin edelleen. Seuraavaksi klikkaa Lisää uusi hakija -painiketta lisätäksesi itsesi hakijaksi. Jos haet puolisosi kanssa, lisää hänet myös hakijaksi. Tietojen syötettyä palvelu pyytää sinua tunnistautumaan. Tunnistautuminen tapahtuu verkkopankkitunnuksilla tai puhelimella. Tunnistautumisen voi myös tehdä ympäristötalolla osoitteessa Solistin katu 2. Tunnistautumisen jälkeen lisää perhetietoihin, kuinka monta aikuista on hakemassa, ja jos olet muuttamassa Ouluun toiselta paikkakunnalta, laita ruksilaatikkoon. Lisää vielä puolison tiedot ja klikkaa laatikkoa vakuuttaaksesi antamasi tiedot oikeiksi. Lisätietokenttään voi laittaa lisätietoja esimerkiksi perheen lapsista ja muista asioista. Liitteeksi voi laittaa taas esimerkiksi vaikkapa omaistodistuksen. Jos haluat jatkaa hakemuksen tekoa myöhemmin, voit klikata Tallinna -painiketta. Jos hakemus on valmis, klikkaa Jatka. Tarkista vielä, että kaikki tiedot ovat oikein ja klikkaa Lähetä hakemus. Hakemus on nyt lähetetty. Onnea tontin etsintään!